koira kalastaa. Nyt onnistu. En mä kerennyt suohan naahalle tuota koko tilannetta. Furio, iso on. 13 senttisen furio. Heti otti. Tieltä tullut se. Ihan hyvä tuli tuas. Ai ai. Lyö. Päristettä. Myö. Ei lyönyt. Odottapa lyökö nyt. Nyt! Ai, kun oli kovaa tarppi. Ai, kun piänttää. Ei saas löysiä, mutta yhtä. Huh. Ei tämä nyt mikään kovin pieni. Nyt on tiukka paikka. Kahtokkeen. Oi vittu! Ai! Mikä kala? Ei jumalauta! Huh. VK Store.fi